Päivää taas. Tällä kertaa on Norcar 600H vuodelta 1991. Ja tähän uusittiin tuo kuormaimen ohjaus, eli kahvat vaihettiin ja sitten mittalaite tonne Ketosen kouraan. Ketosen koura on uudempi, varmaan 2000 tai siitä paikkeita. Mutta niinhän ne näissä usein onkin. Vanhat kahvat oli ne semmoiset perinteiset, en sano mitkä, mutta vaakaotekahvat ja siinä oli sitten paljon nappuloita. Ne me korvattiin minivivuilla. Ja minivivuissa on nappulapaneelit kiinni sitten ton mittalaitteen eli Ketosen ohjaukselle. Varsin siisti asennus. Ehkä vieläkin pitää vähän nippusiteitä laittaa ja niputella kaapeleita, mutta ainakin tuli hyttiin tilaa lisää, kun ne isot kahvat vaihtui pienempiin. Kone on jo mettässä, meillä on verhoilut ja kiinni ja kaikkea kun tässä eilen asenneltiin. Kahdelta mieheltä meni päivän verran aikaa ja toisena päivänä sitten usein testit. Venttiilihän tässä koneessa on tässä. Monsun Tisonin, onko tämä HV07 tai HV09. Hyvin paljon käytetty perinteinen venttiili ja Hirschmannin pistokkeet. Siinä ei sen kummosempia ole, että oikeastaan mikä tahansa venttiili, niin kaikki ne saadaan toimimaan. Ja sitten sinänsä aika jännä, että pieni kone, mutta sitten siinä on tuo Ponssen HN125 nosturi tuohon pukille laitettu. Aika pahasti ehkä ylimitoitettu kuorma ja tähän koneen kokoon nähden, mutta aika jännän näköinen pekoti. Ja sitten tosiaan Ketosen koura on täällä. Täällä nyt ei ollut mitään värimerkkauksia ei ollut. Joskus on ollut, mutta siitä on jo jonkun aikaa. Itse asiassa edes saha kotona anturia ei ollut, että tää on nyt vähän kuljettajan vastuulla sit siitä, että ei vedä laippaa solmuun. Mutta pituusmitta, paksuusmitta, semmoset toimii, eli kuutiova mittalaitteet siinä kyllä on sitten. Me muutamalla puulla tuossa kalibroitiin niitä ja muutama paksuusarvokin sinne laitettiin, että sehän näyttää toimii hyvin. Niin kuin pitääkin. Vanha mittalaite oli motomitti ja itse asiassa tämänkin koneen ohjauskahvat, vaikka vanhat olivatkin ne vanhat pääkalokahvat, niin ne ilmeisesti toimi moitteetta, joka on aika harvinaista. Mutta se motomitin tää kouramoduuli se oli ihan kokonaan sulanut. Et se oli antanut periksi. Ja sen takia oikeastaan tähän vaihettiinkin ja nyt kun kerran aloitettiin vaihtamaan, niin siinä samalla oikeastaan ei siitä oikeastaan asennustyö on sama. Että asentaako pelkän mittalaitteen vai uusitaanko tuo kuormaimen ohjaus myöskin. Niin usein se kannattaa sitten siihen samaan syssyyn laittaa. Mutta sehän on ihan isännästä tai konekuskista kiinni, että mitä haluaa tehdä. Joo, testaillaan vähän konetta ja katsotaan, että se toimii ja ajaa hyvin mitalle puuta. Se on siinä sitten, kone on valmiina uusille savotoille.